Morjesta vaan kaikille, tervetuloa World of Tanksin pariin. Tällä kertaa mennään sitten tällä mun suosikkitankilla. En sano niinku parhaalla tankilla eikä mitään, kun päältä on suosikkina, koska maussihan ei ole pelin paras tankki. Mutta mun mielestä se on todella hauska. Elikkä maussi on tässä tällä hetkellä tässä pelissä hyvin, miten se nyt sanois, kaksipiippunen tankki. Jos sillä osaa pelata, ja jos viholliset eivät ammu premium-ammuksiaan, a.k.a. kulta-ammuksia, niin maussi on todella, niinku, miten mä nyt sen voisin sanoa? Miellyttävä ajaa. Mutta siinä vaiheessa heti, jos porukka rupeaa ampumaan kultaa, niin maussi on hyvin raskas tankkia ajaa. Juurikin siitä syystä, että maussi ei ole nopea, maussi ei ole mikään niin ketterä, maussi ei ole mikään kaput. Elikkä maussi ei ole missään asioissa hyvä, paitsi yhdessä, armorointissa. Elikkä mitä maussilla on? Armorointi. Mitä maussilla ei ole? Mitään muuta. Elikkä nykypelissä World of Tanksissa niin kullan käyttö, aka hiitti, APCR, eli kakkosnappula, niin sen käyttö on vetänyt maussin, kuin myös type 5 kautta type 4 tankkien tuo armoroinnin aika kyseenalaiseksi. Mutta ei mennä siihen, ei ruveta nyt mussuttaa siitä mitään, niin mennään tähän matsiin, eli ihmettelen, että AMX-30 vihollisilta heitti veivit niin nopeasti, Bulldogki oli vaan hyvin epäonnekas, ja koska ollaan maussi, niin me ei pysähdytä. Kuka pääsi läpi? E-viton. Ei tämperi. Tää on hyvin, kuten huomaan, tää on hyvin vaarallista mennä tässä, mutta maussilla riittää armorointia sen verran, että kuten on 8 ammuttu meihin ja 2 osatta päässyt läpi. Evi sinne lightweighti sanon kaputus. Palo pois. Ja kun katsoo vasemmalta alhaalle, niin iskua tulee perkeleesti meihin, mutta maussia ei kiinnosta. Paitsi tuo E-vitonen kiinnostaa vähän enemmän. Vihollisten Pershingi ampuu hiittiä kuin HE-tä meitä kohti, niin meidät träkättiin aika monta kertaa. Ja vihollisten type 5 yrittää HE-lla päästä läpi. Ihan vaan varmaan sitten syystä, että hän tietää, että ei pääse maussista edestä läpi. Vihollisten Pershingi yrittää vielä ampua HE-lla meitä, mutta me päästiin tänne alas, niin kukaan ei ole enää ampumassa meitä, niin ollaan aika turvassa täällä. Mutta kun katsoo meidän HP:ta, niin se on alle 1000 tällä hetkellä. No sen voi sanoa maussi, että maussilla on todella hyvin depressio tykissä. Paitsi siinä vaiheessa, jos Pershingi pääsee kylkeen ampuun näin, niin ei oikeastaan se mikään auta siinä vaiheessa. No niin, eli 2 Pershingiä E5 meidän edessä, mutta meillä on etelässä M103 ja 1390 näin, niin mä mietin, että miksei nuo kaverukset tuosta uskalla tulla ampua. Ei varmaan halua saada ollenkaan meihin iskua. Meillä on myös se ongelma tässä näin, että vihollisilla on Tier 10 artilleri, mutta se on GBE-100, eli GBE-100 ampuu laakinsa hyvin vaakatasossa. Eli meillä on hyvä suoja tuosta oikealla puolella olevassa. Mikähän toi nyt onkaan jyrkänne? Anyways, niin pystytään aika hyvin olemaan turvassa, mutta mun tuurilla se pystyy ampumaan meitä. Ja koska maussilla on turretti takana, niin se pystyy tämmösiä asioita tekemään aika hyvin. Peruuttaan hieman ylöspäin, ja koska depressio oli maussilla taisi olla jopa 10 astetta? No, hyvin paljon sanotaan näin, niin kuin kokoisekseen. Niin se pystyy ampumaan hyvin tuosta, miten mäkin tuossa ammuskelen. Meidän ei tarvitse kauheasti peruuttaa näin, niin pystytään ampumaan uudestaan. Mutta type 5 kattoo meitä, niin me ei oteta sitä riskiä nyt, että se pääsisi ampumaan AP-tä, taikka sitä HE-tä meihin näin. Oho, kaikki tippuu tuosta penkin näkyperkelle. Ja vihollisten Pershingi on kuollut yksi niistä, ja toinen niistä on melkein kuollut, ja E5
jostain kumman syystä ei vaan uskalla tulla ottaa meistä mittaa, vaikka siellä on vaan tuo M103 nyt, joka pystyisi pääsee sitten lävitte. Ja mä vähän niinku yritän katsoa koko ajan sitä, että jos se tekee sen liikkeen, että se lähtee tänne päin tuleen, niin mulla on armorointi sillain sitä vasten, että hyvin suurella todennäköisellä ei pääsisi läpi, mutta ei sitä koskaan tiedä. Elikkä nähtävästi täällä enää on vihollisten type 5 ja nämä kaksi kaverusta täällä. Ja nyt mä toivon, että tuo meidän oma tartu pääsis pusauttaan jommat kummat suolta. Elikkä nähtävästi type 5 ampu, mutta tein semmosen äkkinäisen liikkeen alas, niin se ei päässyt enää läpi meistä. Tai anteeksi, osunut ees meihin. Ja olin valitettavasti vaihtanut APCR:ään, koska fuck you. Ja mä ihmettelin, että miksi sä käännät tykkiäs noin paljon, mutta siellä kas kummaa, siellä tuli AMX-1390 kiusaan sitä. Ja siellä Pershingi huutaa, että Chasing me over tier 10, heavy tanks. No, sä oot hyvin huonosti armoroitu vehke, niin susta pääsee helposti läpi. No, anyways. Saatiin tää lukko murrettua täältä etelästä, niin kaikkihan nyt ottivat manpantsit päälle ja lähtivät eteenpäin. Kas kummaa. Elikkä T10-103 objekti plus minä ja 90. Kyllä ne jotain pitäisi saada aikaiseksi. Paitsi että mulla on melkein kuollut. Ja vihollisilla on vielä arttu siellä, niin mä vähän veikkaan, että mua iso isku saattaa kohta iskeytyä muuhun. Mutta myöskin niillä on IS-4 ja IS-7, elikkä mulla on hyvin pienet todennäköisyydet päästä läpi kummastakaan näiltä eteisyyksiltä. Plus siellä on toi T62A, joka on hyvin vaarallinen kyllä, että jos se pääsee hulldowniin näin, niin mä en pääse kunnolla läpi sitten yhden. Ja nyt mä vähän panikoitin tässä, että mut nähtiin. Ja siellä on vaikka mitä elossa vielä. IS-4 oikealta ampuu, ei päässyt läpi. Mä ajattelin tossa, että täytyy yrittää, vaikka se oli semmosessa asennossa IS-4, että ei oikeastaan missään nimessä olisi päässyt läpi siitä. Ja kas kummaa, Arttu ampui mua. 112 HP tänään jäljellä. Mä yritän peruuttaa niin kauaks, että noi viholliset eivät enää näkis meitä, ja siellä IS-7 kattelee tänne suuntaan, näin käännän kylkeeni vähän sen sitä kohti. Katsotaan, missä menee. Ei mitään kärryä, oliko osuma vai ei. Kattelin tuossa, että mitä ihmettä saa tehdä kymppi peruuttaa, mutta ei silläkään nyt kauheasti enää HP:ta ole mitä käyttää. Ei mitään kärryä, mihin se kuti lensi. Nähtävästi meni ylitte. Ja oli sitten IS-4 piilossa meiltä. Mutta tuo IS-7 tuo kaukana mettässä. Se vähän pelottaa mua, koska se on tällä hetkellä kattoo suoraan mua kohti, voi alapeltyä häntä kohti. Mutta koska kuudes aisti on tässä vehkeessä mulla, niin mulla on aika hyvä todennäköisyys, että mulla ei ole nähty vielä. Sieltä tuli IS-7 näkyviin ja kuin myös 62A, mutta meidän oma tiimi pääsi ampumaan niitä. Ihmeä kumma IS-7 ei liikkunut mihinkään tuosta tilanteesta, mutta no, mikä jotte. Viidoja viimeä semmosia näin päin ammutaan sitten. No joo, se alkaa olemaan siinä sitten näin, niin vielä voidaan, on mahdollista saada Top Guni. Onkohan siinä mitään mahdollisuutta. Juuri kun tulee näkyviin, E-satanen ei ole kivi edessä. Katsotaan missä näkyy, ei se on jonkun kukkulan takana, ei saatu edes Top Gunia tässä. Mutta tässäkin tuli 26 osumaa muhun. Ja meiltä jäi 112 HP:tä jäljellä, elikkä sen voi sanoa, että mikään muu tankki ei ole siihen mitään pystynyt, miten maussi tässä pystyy, elikkä tankkaamaan. Juurikin siitä syystä, että mä tykkään maussilla, ja että jos tulee tämmöisiä tilanteita, niin kuin lukko tulee eteen, että siellä on edessä 3 vihollisen tankkia, ja meillä on sitten tuo takana 5 tankkia, jotka vaan jostain kumman syystä eivät uskalla mennä eteenpäin, koska siellä tulee iskua, niin maussilla voidaan vaan mennä eteenpäin ja murtaa se sillain se lukko. Niin, että
ne omat tankit takana ja katsoo, että hei, tuohan ottaa iskut vastaan ja mennään, niin saadaan ne itse ammuttua. Niin sillä on aika rohkaiseva merkitys, jos maussilla tulee edessä ja omat on takana. Niin olen kyllä huomannut sen ja joskus käy niinkin, että mikään armorointi ei kelpaa ja kaikki ampuu kultaa ja kaikki kuolee ja kaikki valittaa. Mutta ei aleta siihen nyt mussuttaa enempää. Eli se oli tältä erää tässä. Mausmatsi. Voi. Anyways, tää oli nyt tästä tältä erää, niin katsellaan jonkun muun parissa, että joku toista. Niin, eli se on tältä erää nyt sitten morjesh.